No niin, sitten tämmösen taas tämmösen autolla ajo arvostelu. Bändi on Vanaheim ja tulee Hollannista. Ja erittäin loistavan kuulosta folkmetallia tyyliin. Nyt voidaan sanoa suomeksi sanottuna, että tämä bändi, niin tämä Vanaheimin Fairhaar, niin on debyyttilevy kyseiseltä bändiltä, ja tyylihän on Ensiferium, Exculibrium, ainakin tuli mieleen, ja sitten Wintersan, ja tosi symfonista folkmetallia ja laadukasta sellaista, että voidaan sanoa, että puhutaan nyt semmosesta debyyttilevystä niin korkealaatuisesta meiningistä. Tosin ovat tehneet kyllä ensimmäisen 2017 EP:n, että sen puolen, mutta tämä on ensimmäinen heidän pitkäsoitto, niin sanoisinko näin suomet suoraan, niin en ole kyllä tämmöistä niin debyyttilevyä niin ihan heti kuullut folkmetallin tasolta. Ja oli sitten musiikkilaji mikä tahansa. Tietenkin tässä on tänä vuonna tullut niin kaksi erittäin kovaa folkmetallilevyä tai tämmöistä kansanmusiikkia. Esimerkiksi Bloody Food esimerkiksi, niin intialainen, onko se Raksak, onko se oli se levy, niin siinä on toinen ehdottomasti, mikä niin on kovan kamppailun aiheuttaa tässä kategoriassa. Mutta nyt niin kun mennään tähän Vanaheimiin, niin tietenkin biisit on ensin ihan folkmetallin orkestraatiomersioidulla, ja sitten on pelkkä orkestraatio, eli niin sanotusti instrumentaalisesti tehty. Levy ei hyvin pitkä ole, mutta sitten taas toisaalta niin kuin kokonaisuudessaan kuitenkin, niin esimerkiksi tämä ensimmäinen kappale Unstel Gärgladen on räjähtävä biisi. Siinä heti alussa on tietysti tämmöistä folkmetallimeininkiä, eli niinku Korpiklaanit ja Ensiferiumit ja kumppanit, mutta sitten kun lähtee se musiikkimeininki, niin ai että on mahtavan kuulosta. 6 biisiä vaan tässä on tosiaan. Toinenkin biisi on saman luokkasta, eli räjähtävää folkmetallia parhaimmillaan. Ja sitten tietenkin toi kolmas biisi, niin siinä vähän hengähdetään niin sanotusti. Eli toi Rush Horse, joo, niin siinä on sitten semmonen vähän sanottaisiko rauhallisempi meininki, ja huomattavasti niin kuin vähän puhalletaan, niin kuin otetaan vähän henkeä. Ja sitten taas Rage in Prague, niin taas mennään sitten taas kunnon folkmetallimeiningillä, ja erittäin hyvä tuotanto, toteutus esimerkiksi, ulos saanti, laulaja, vokalistin äänenkäyttö, musiikilliset kitarat, haitarit, pillit, kaikki mitä folkmetalliin liittyy, niin toimii helvetin hyvin. Ja viittaus kokonaisuudessaan, niin ei tämä niin kuin, kun miettii, kun tätä kuunteli, niin ei tätä voi sanoa mitään muuta kuin, että on ehdottomasti tämän vuoden folkmetallilevyjä, kun laitetaan listan. Tästä olisi pitänyt tehdä periaatteessa niin debyyttilevylle oma kategoriansa ja folkmetalli, mutta sitten niin kun tämä menisi niin laajaksi. Mutta minä sanon, että tämä on 5/5 levy, tämä Vanaheim. Ja siis onhan tässä tietysti jossain mielessä niin jotakin semmoista, että lähes täydellinen levy, mutta siis ainahan jotain löytyy tietysti sanottavaa, mutta tietenkin noin lisähöysteenä, kun 6 biisiä, ja sitten lisähöysteenä on nämä 6 biisiä niin kuin orkestraation versiona, niin kyllä tätä kuuntelee ihan mielellään.
Joo. Tämä on vähän ongelmallista, kun täällä on lunta satanut, mutta antaa olla nyt tämä tälleen. Ja nämä 5/5 ja Vanheim ja Veerolen Verhaal. Näin.